Raha-automaattiyhdistyksen paikka auki. Avustusohjelman tavoitteena on auttaa vaikeasti työllistyviä nuoria. RAY rahoittaa järjestöjä ja auttaa näin luomaan satoja uusia työpaikkoja. RAY:n kokoama nuorten johtoryhmä antaa nuorille äänen. Moni on huolestunut nuorisotyöttömyydestä, mutta mitä työttömät nuoret itse ajattelevat? Kysyimme heiltä ja tuloksena on Työttömien nuorten ääni barometri. Työttömien nuorten ääni barometrin ja tutkimuksen mukaan yli 50% työttömistä nuorista on valmis ottamaan vastaan melkein mitä työtä tahansa. Lähes 70% työttömistä nuorista on kiinnostunut ottamaan vastaan osa-aikatyötä. Lähes 70% on kiinnostunut oppisopimuksesta. Tärkein tulos. Työttömät nuoret eivät vaadi unelmatyötä. He suhtautuvat tulevaisuuteen optimistisesti ja uskovat, että heillä on annettavaa työelämällä. Mutta positiivinen asenne ei kestä ikuisesti, jos työtä ei löydykään. Pitkäaikainen työttömyys passivoi myös nuoria. Mikä neuvoksi? RAY:n nuorten johtoryhmä ottaa kantaa. Nuorten työttömyysjaksot ovat nykyisellä liian pitkiä. Tarvitaan tehokkaampaa tukea työllistymiseen. Nuorille palkka ei ole pääasia. Mutta palkan on oltava sellainen, että sillä tulee toimeen. Barometri paljastaa alueellisia eroja nuorten asenteissa. Kaupunkilaiset ovat optimistisempia kuin maaseudulla asuvat. Ratkaisu on kaikille yhteinen. Nuorten työllistymistä on tuettava monitahoisella yhteistyöllä. Se tekee työelämään siirtymisestä helpompaa. Kuten muutkin nuoret, työttömät nuoret ajattelevat työelämästä positiivisesti. Tärkeintä on auttaa heitä. RAY tukee nuorten työllistymistä paikka auki -avustusohjelmalla. Katso lisää osoitteesta www.paikkaauki.fi.